Joo. Istu. Maahan. Jätä. Papa. Maahan. Jätä. Papa. Hyvin. Okei, hyvin. Tuukka tänne! Kuva. Tuukka! Tänne! Tänne! Sivu. Jees, hyvä Papa! Joo, hyvin. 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 Joo, kiitos. Kiitos. Irti. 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 Hyvin. Okei. Maahan. Papa. Hyvin. Hienosti. Okei. Kiitos. Irti. Sivu. Maahan. Tänne. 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 Hyvä. Hyvä. Tuukka tänne. Mä pysyn niin perässäni pian. Joo, kiitos. Tuukka. Kiitos. Tuukka. Kiitos. Tuukka. Tuukka. Kiitos. Tuttu tänne. Tuukka. Tuukka. Noin, hyvin. Joo, hyvin. Joo, kiitos. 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 Hyvä. Noniin. Up. Stop. Hei. Kiitos. Jätä. Hyvä. Maahan. Odota. Jätä. Sivu. Sivu. Up. Joo. Jätä. Jätä. Sivu. Sivu. Tuukka sivu. Sivu. Hei. Sivu. Sivu. Hyvin. Hyvin. Joo, vau. Tosi hyvä. Tosi hyvä. Hyvin. Hyvin. Okei, hyvin. Kiitos. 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 Hyvin. Sivu. Odota. Hyvin. Vau, täällä. Hyvin. Hyvin. Joo, hyvin. Hyvin. No niin, kiitos. Kiitos. Tuukka. Kiitos. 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 Hyvin. Okei. Up. Tuo. Tuo. Kiitos. Hyvä. Vau. Kiitos. Joo, kiitos. Irti. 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 Hyvä. Riittää. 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 Joo.